Meillä on itse asiassa vähän ehkä tota noin heikko donkkitilanne tällä hetkellä. Mä luulen, että me löydetään sieltä jotain kuninkaita vielä, mutta tota, ehkä se on tällä hetkellä valitettavasti joku amerikkalainen. Kyllä me joku suomalainen koulutaan siihen kuninkaaksi vielä. No mähän on totta kai paras. Ei se aina pelis koriin mene, mutta kyllä mä paras silti.